mihin me ollaan matkalla sitten? Punkaharjulle. Ja katsotaan jäädäänkö sinne yöksi vai mennäänkö suoraan Savonlinnaan. Tänään on ainoa jäljellä oleva hyvä aurinkoinen sää. Sen jälkeen alkaa ilmeisesti ympäri Suomea sataa ja ukostaa ja kaikkea, niin katsotaan mitä nyt tehdään. Mutta nyt Punkaharjulle vielä on aurinkoista säätä ja kaunis ilta tulossa ja mennään uimaan ja viettämään mukavaa aikaa. Tultiin Vuoksen grilliin syömään. Katsotaan minkälaiset burgerit täältä löytyy. Joo, 500 varmaan. Vihdoin saatiin ruokaa. Me tultiin Vuoksen grilliin. Seren Special. Eli tässä oli 2 pihviä, ananas, jalapeeno, tuore valkosipuli, sitten paprikamajoneesi. Tää on Jannelle omistettu grilliarvio. Lähdetään ottaa ensin haukkuja. Katsotaan. On. On hyvä. On mehukkuutta ja aika sipuli oli tossa. Se on vähän ehkä sitten ottaa pois se. Mut on. Onko tulista? Ei oo vielä jalapeenot tulisia. 5/5. On. Entäs pommak? Miltä maistuu? 3/5 on. Tai miten se sanoo se Niilo? Hyi helvetti tää on paha. 3/5. Ei hyi helvetti on paha. Abu Dhabi, ei, papi, fuck sinä ja sun crew, vittu teille tapit, ei, Dhabi, ei, papi, fuck sinä ja sun crew, vittu teille tapit, Jari. Suomi rappin Gretzky, se on skiski, se on meitsi, se on Suomi rappi jetski, cashi money, tää on Jari manifesti, et sä näe vittu nämä pulta edes metsiin. Headlineri kesä Blockfesti. Headlineri kesä Blockfesti. Se sanoi eka no, se meni vähän low. Ja teki sen ku slow-mo. Mä olin vaan et oh no. Abu Dhabi, ei. Imatra on kaunis kaupunki. On koskea ja on linnaa ja hienoja puistoja. Mukava 12 kilometrin pyörälenkki ja nyt takas autolle ja kohti Punkaharjua. Ei, Mesu, mulla on taas nälkä. Jos haluat panolle tai parille, Pitäisikö meidän tiputtaa baby sä voit kooda Jarille. Pitäisikö meidän näyttää niille mitä viedään? Vaikka noihin tai salille, baby sä voit kooda Jarille. Let's go! Vino tintoi, vino blanco, lehis vino pino uutisankoi. Kruuna baklava, Jarilla boss, kuma kuklaava hot sauce. Sana vaan sos, kuka on boss, Jari on rich ku Ron Moss. Jos haluut panolle tai parille, baby sä voit kooda Jarille. Lakanoihin tai salille, baby sä voit kooda Jarille. Jos haluut panolle tai parille, baby sä voit kooda Jarille. Lakanoihin tai salille, baby sä voit kooda Jarille. Oltiin eilen Punkaharjulla ja en nukkunut kovin hyvin, niin kuin silmistä varmaan näkee. Me lähdetään nyt Kerimäen kirkon kautta Savonlinnaan. Vihdoin Savonlinnaan. Mä oon varmaan sanonut 4 videoputkea, että me ollaan mennä Savonlinnaan, mutta nyt me mennään vihdoinkin. Me yövittiin vaan tämmöisessä pienessä syvennyksessä
Oi, siellä on pyörät kyllä ruostuu ja saa huonoa kohtelua täällä ulkona, kun on viikon tolleen ulkona, mutta pitää ketjut vaihtaa ainakin, kun palaa kotiin. Joo, Kerimäen kautta Savonlinnaa. Tänään on huono sää. Pitäisi tulla vettä melkein koko ilta ja ukostaa. Katsotaan, jos Iidalle löytyisi kiipeilyhalli. Olavinlinnaa mennään syömään sisälle ja varmaan sitten illasta leffailta tuolla pakettiautossa. Tosta vähän lääkettä naamuriin. Tässä on allergialääkkeet. 2 kappaletta. Somakki on närästyslääke. 1 kappale riittää sitä. Sinkkiä 1 tabletti. Vaikka mä syön sinkki koko ajan, niin mä oon vähän kipeä flunssassa. Tässä on hulluuslääke. Eli tässä on mun aamupala. Tonne vaan huiviin ja vettä päälle. Siitä päiväkäyntiä kohti Kerimäkeä. Käytiin katsoa Kerimäen kirkko, mikä oli todella kaunis ilmestys, ja sitten täällä Hautuumaalla käytiin katselemaan paljon ikävän nuoria kuolleita lapsia. Mut Kapase Aili ja mikä se ukon nimi olikaan, paino 93 ja 94-vuotiaaksi. Se on ollut hyvä suoritus Kapasilta. Nyt me lähdetään Savonlinnaan, päin ajelee. Tätä säätä on luvattu koko päiväksi ja ukkosta myös, eli katsotaan mitä tehdään. Ehkä leffailta takapenkillä. Iida kattoo kiipeilyä. Mulla on leivänkäntty kokista. Ja tuosta se lähtee editoimaan uutta jaksoa. Juuri tätä jaksoa, mitä katsot siellä tällä hetkellä. Tultiin Kalliolinnaan Krepeksille, vai mitkä nää on? Lettuja. Suolasille letuille. Täällä oli myös makea vaihtoehto, mutta jos katsotaan tänne päin. Tässä on pestoa ja fetaa ja aurinkokuivattua tomaattia ja lettu.
Iida otti olivitahnaa ja feta. Maistetaan vähän olivitahnaa. On hyvä. Saadaan tämmönen haukku. Kyllä tää toimii. Mä ajattelin, että ei toimisi, mutta toimii. 5/5. Ei viittinyt tuolla kahvilassa sanoa, mutta ei ollut kyllä 5/5. Mutta perussuomalaisena en valita. En valita, vaikka kysyttiin, että maistuuko. Oli niin suolasta, että 2-3 haukun jälkeen ei vaan niinku melkein pystynyt syömään. Suolainen oli hintakin 7,5 euroa yksi lehto, eikä lähtenyt nälkä nimeksikään. Iida tykkäs vähän enemmän. Mun tekee vaan mieli valittaa. Sitten me mennään Prismaa ostaa suklaata ja sipsiä. Otettiin klassikkomuikut perunamuusilla, mummon kurkuilla. Sitten siinä oli sitruunatilli creme fraise kastike, mitä oli aivan naurettava pikku nökäre. Ja se loppui. Sitä oli ainakin näin paljon. Eli ton verran. Just. Ja maksoi 22,5 euroa. Hyvää oli, mutta ei hintansa väärti. Ei uudelleen. Eikö? Ei, mutta nyt me lähdetään kiertämään vielä öistä kaunista Savonlinnaa.